Hienoa, kiitos. Jatketaan keskustelua tästä Twitterissä. Jatkaan mikin tähän. Kiitos. Seuraava yksi päivän ehdottomasti kiinnostavista keisseistä. Joku voi laskea ja miettiä, mitä kaikkea ihmeen juttuja tähän sisältyy. Ainakin liiketoimintamallia, asiakaspalvelua, asiakaskokemusta, uudellista ajattelua. On sellainen keissi kuin Soneran update, josta meille tulee kertoa Soneran markkinointijohtaja Erna Rusi. Annetaan iso käsi. Ja tarkoitan valmiiksi meille sohvalle, että käydään tämä niin keskusteluna. Eli Erna kertoo, mitä tapahtui ja sitten keskustellaan, että mistä tässä on oikein kysymys. Nyt tarkkana. Mikä ennakoidutuksen latasit just tuohon. Yhtään ei jännitä tietenkään tällaisen yleisön edessä. Kiitos Linja. Hyvä, hei, joo, tervetuloa kaikille mun puolesta. Kiitos Nöyrä, kiitos, että saan tulla kertomaan meidän keisistä. Ja otsikko, joka itse tuossa on pikkasen niin myyjäsielun taustasena vähän vielä, että asiakaskokemusta rakentamassa. Eli tosiaan mä vastaan meillä brändistä ja kuluttajamarkkinoinnista. Ja tausta on myynnistä. Yleensä kun puhutaan asiakaskokemuksesta, niin aika helposti ainakin meidän kaltaisessa niin kuin tuotetalossa niin me ruvetaan miettimään heti, että jaha, se on sitä, että asiakas pitää tehdä tyytyväiseksi kohtaamisessa, pitää hymyillä ja olla ystävällinen ja palvella. Olisi kiva, jos se asiakaskin ehkä hymyilisi. Mutta kuitenkin tänä päivänä asiakaskokemusta niin kuin täällä hyvin tietää, rakennetaan aika lailla toisella tavalla. Eli sitä kohti yritän teitä johdattaa tässä mun esityksessä. Otsikossa on tarkoituksella nimenomaan presenssi, eli rakentamassa. Eli tämä ei ole valmis keissi, ei ole mikään success story, vaan ollaan nöyrästi tällä tiellä ja yritetään oppia perinteisenä tuotetalona, että miten ihmeessä me päästäisiin vähän erilaiseen moodiin kuin minkä mä tuossa alustuksessa kuvasin. No niin. Miten näitä mäkkejä osaa käyttää? Siitä. Keskellä oikein. Tuossa. Okei. Mahtavaa. Okei. Hei. Oikeastaan niin kysymys siitä, että jotta me joudutaan edes millään tavalla lähteä funtsiin sitä, että mitä meidän pitäisi, minkälaista asiakaskokemusta meidän kaltaisen tuotetalon pitäisi pystyä tuottamaan meidän asiakkaille, niin meidän pitää ymmärtää, että mitä tässä maailmassa on tapahtumassa. Ja sitä taustaa vasten pitää lähteä pohtimaan, että mikä muuttuja draivaa sitä markkinaa, eli sitä meidän kaikkien arkeen, miten se meidän oma käyttäytyminen on muuttumassa. Ja yksi iso juttu, joka on tapahtumassa, on tämä jakamisen kulttuuri, eli tämä pois tästä omistamisesta kohti sitä, että me itse valitaan ne palvelut, ne käyttöhetket, milloin me halutaan mitäkin käyttää. Tänä päivänä sä pystyt vuokraamaan lähes mitä tahansa. Japanissa ei ole puolisoja. Jaha, no niin. En mä käy mikään johdonmyyntiin. No. Japanissa vuokrataan jo puolisoja, mutta perinteisemmällä tavalla niin voi vaikka yliopiston tarvittavat kirjat hankkia itselleen vuokrakäytöllä. Voidaan vuokrata lemmikkieläimiä kiireiseen elämänrytmiin sopivalla tavalla. On tämmöinen Share a Dog-palvelu ja Share a Pet. Sä voit hotellihuoneeseen tilata lemmikkejä, jos sulle tulee paremmin fiilis siitä. Sä voit vuokrata itsellesi nurmikon ja vain siksi ajaksi, kun sä sitä tarvit ja homma hoituu. Jos sä tarvit sinne niinku muuta, niin vuokraa sinne myös se garden-osasto, eli vähän kukkia ja muuta. Ja 3 kuukauden kuluttua jäkkä tulee hakee kaikki kamat pois ja sun ei tarvitse tehdä asialle mitään. Eli maailma menossa kohti tällaista tapaa elää ja toimia. Eikä tässä vielä kaikki. Me kaikki voidaan näyttää Kim Kardashianilta, kun me vuorataan Bling Bling-palvelusta yhdeksi illaksi kaikki maailman helyt. Ja sitten palautellaan niitä. 50 tai 100 on aina helpompi kuitenkin sijoittaa tuollaisen kuin muutama 10 tonnia. Eikä sitten vielä, kun matka jatkuu, niin senkin voi tehdä vuokrakeissinä, eli hieno arkku ja siellä sisällä kunnon lastulevy, kierrätettävä systeemi ja ekologinen ratkaisu ja kaveri nauttii samasta arkusta seuraavana päivänä. Eli tätä kohti me mennään, että me valitaan niitä palveluita, mitkä niinku siihen meidän elämäntilanteeseen sopii. Ja tähän maailmaan niin tällainen meidän yrityksen kaikella rakkaudella niin kuin vahva tuotetalo, eikä niin kovin startup-henkinen,
ketterä, dynaaminen pikkufirma, mitä edustamme tässä, niin kyllä me joudutaan isoja kysymystä eteen, että miten me pystytään vastaamaan tähän haasteeseen. Ja mä yritän tässä mun esityksessä nyt avata sitä maailmaa, että elääntä sentään arkkuvuokrauksia, mutta vähän kohti jotain uutta. Ja jotta me päästään kohti sitä uutta maailmaa, niin meidän on pitänyt tehdä myös valintoja, että kelle me näitä palveluita rakennetaan, koska se keskiverto suomalainen ehkä siellä Kouvolassa ei ehkä niinkään ole se, joka tulee raivaan tämän tyyppisiä uusia tapoja. Joten meidän piti tehdä valinta, ja me ollaan valittu selkeästi, että me lähdetään puhuttelemaan aikaisin omaksuja, eli tätä jengiä, tämän tyyppistä porukkaa. Ja tälle jengille se kädenlämpöinen ei vaan riitä. Et sä et voi olla enää keskinkertainen, on pakko saada aikaa jotain enemmän. Kaikki on nähty, kaikki on koettu ja jotain pitää tehdä tiin. Ja sitä matkaa me ollaan taklaa sillä, että me tuodaan niin nämä meidän peruspalvelut vähän niin kuin pimp my phone tyyppisesti uudella tavalla tarjolle. Elikkä sä voit meiltäkin yhtä lailla niin arkuvuokraus hengessä ostaa sen palvelun siksi ajaksi, kun sä sitä tarvit. Elikkä me tuodaan malli, että ollaan tuotu just tuossa loppusyksystä, malli Sonera Upgrade-palvelu, joka on tämmöinen ohjelma, jossa sä maksat siitä käytöstä. Sä hankit sellaisen mageen luurin, sellaisen laitteen, minkä sä haluat hankkia. Sä pidät sitä just niin kauan kuin sä haluat ja sä vaihdat uuteen. Sä maksat vaan siitä, mitä sä käytät. Ja sit sä vaihdat ja annat mennä eteenpäin. Eli ei pysyviä avioliittoja, ehkä kuitenkin avosuhteita pitkäaikaisia. Ja homma menee yksinkertaisuudessaan sillä tavalla, että meillä on mukana laitevalmistajia yhteistyössä. Sä valitsit sellaisen puhelimen, joka on tämän upgrade-ohjelman piirissä. Ja se määrä lisääntyy koko ajan, mutta on ehdottomasti kärkilaitteet, että täällä ei löydy sitä perinteistä Doron 49 euroa luuria, että sitä ei tämä ohjelma ole tulossa, jos sitä kaipaa, niin hankkii toisella tavalla. Mutta hankit sen luurin, nautit siitä juuri niin kauan kuin sä haluat, niin kauan, että sä oot maksanut siitä sen tietyn kynnysrahan, koska sanoa, sä voit maksaa sen kerralla, sä voit maksaa sen 12 kuukauden erissä. Kun se summa on maksettu, niin ei muuta kuin sulle sopivalla hetkellä tuot sen meille takaisin, ja me maksetaan siitä se loppuvelka sulle takaisin. Jos se ihastut, rakastut ja haluat jatkaa liittoa pidempään, niin se käy meille mainiosti. Sä voit pitää sitä myös yli sen ensimmäisen vuoden. Mutta tänä päivänä puhelin ei ole sellainen asia, josta iloisesti kerrotaan, että tämä on 10 vuotta toiminut tosi hyvin, enkä ole koskaan tiltannut, että tämä on ollut tosi tärkeä asia. Kyllä maailma on menossa siihen, että se on yhtä lailla niin kuin se on accessory, se on sellainen asia, jolla me halutaan ilmentää itseemme, joka on osa meidän yhtä lailla kuin korut tai meidän vaatteet tai työsalkku tai mikä vaan, se on osa sitä meidän persoonaa ja me halutaan, että se on sellainen, mistä me ollaan ylpeitä. Mutta tosiaan, kun homma on mennyt eteenpäin, tuo laitteen meille takaisin, you good to go, ja ei muuta kuin seuraavaan peliin, eli sä päätät itse, haluatko jatkaa tällä ohjelmalla, haluatko ottaa seuraavankin laitteen samalla tavalla, vai palaatko siihen, että sä ostatkin laitteen omaksi. Ja mitä tästä kuulee maailmalta, Applehan on tehnyt tämän Jenkeissä ohjetuotteelle, niin siinä on myös tullut, se on hyvä tapa tutustua, jos vaihtaa leiristä toiseen, Androidista, Apple tai päinvastoin, voi katsoa, sä et tee niin pitkäaikaista investointia ja niin edelleen. Ja koko tällä hommalla, miksi me tähän ollaan lähdetty, niin me uskotaan vahvasti siihen, että tätä kautta se asiakaskokemus on parempi. Sillä asiakkaalla on se fiilis, että hei, tämä on helppoa, huoletonta, turvallista, mun ei tarvitse valjastaa tori.fi, hirveästi erottia, että pääset vanhasta uudesta eroon ja niin edelleen. Et me yritetään tällä saada aikaiseksi se, mitä me ollaan tässä viimeisen vuoden aikana tekemään meidän brändille. Me halutaan antaa asiakkaille tämä fiilis. Tyttö, sinä olet tähti. Koska me voin. Kiitos. Tuo rohkeasti enää tänne. Mikä tämä on joka tapa, mitä tapa palasi lukee niin, että pääsihteeri liittyy paneeliin, koska mua kiinnostaa tämä aihe. Tyttö, sinä olet tähti, ota mikki mukaan. Mun mielestä tässä on nyt sellainen oikeasti, aidosti, niin kuin oikeasti isompi ajatus, mitä niin kuin digitalisaatio palvelumuoto pitäisi tuoda. Ostaminen on tyhmää, maksaminen on ihan perseestä ja valitseminen on vaikeaa.
Mä niin ymmärrän, miksi yritykset niin leikkaa ja katkoa ja panee mut töihin, kun mä pitää valita näistä asioita. Koska mä en ole tietenkään mikään perusjantteri, mutta kuitenkin yksityisyrittäjänä. Mä haluan semmoisen tiilin, että mulle tulee aina kaikki apua voit laittaa. Tai vähintään se puhelin, aina uusi versio. Eihän mä voi ennustaa, että tuleeko se vuoden vai kahden vuoden vai kolmen vuoden päästä. Eikä mä pysty sanomaan, mitä se maksaa nyt ja sitten. Mutta sillähän ei ole väliä, kun se on niin tasoittu se matkan varrella. Just näin. Saat nyt tiedetä aika lailla aikaa edellä tässä, että me ollaan tota kohti varmasti menossa. Et nyt se menee vielä niin, että sä teet itse aktiivisen päätöksen. Mutta jatkossa nimenomaan näin päin, että me koko ajan pystytään pitämään sua ajan tasalla, että hei, uusin versio tulee silloin, se on saatavissa Suomessa tällöin, minkä värisen, millaisilla ominaisuuksilla sä haluaisit. Ja sitten se vaan hoituu ja tulee.